Morjesta vaan. Tässä on Rike. Ja nyt kebab-testit jatkuvat. En tiedä, tietääks teistä moni semmoista pientä paikkaa. Kun Taavetti, tää on Luumäen kunnassa tässä Kouvolan ja Lappeenrannan välissä. Ja silleen. Mutta tää on siinä mielessä kuitenkin iso paikka, että täällä on kaksi kebab-pizzeriaa. Tuolla on Bistro Ostola. Ja tässä on Bank Cafe, Bank ravintolakonditoria. Talvella myös kotiin kuljetus. Pizza. Paras ruoka. Ja tuolla on myös Synttäri Steakhouse. Party time. Ihanan tämmöstä kuppasta. Tää on oikeesti semmonen pieni maalaiskuntakeskus, ei täällä ole juuri mitään, mutta se, että kebabia saa hankittua, niin sehän pitää jo miehen tiellä. Täällä on ihan sikaliukasta, sen takia miehen vaapun tälleen, kuten maalaistyyliin kuuluu, niin mulla on kumpparit. Täällä on tämmönen pieni luistinrata. Kelit on mennyt ihan mahdottomiksi. Ei se mitään, me otan lompakon tuosta, me syömme. Joo, siinä on näkymä. Tämän paikan salaattipöytää, se on ihan tommonen perus ja tuolta näyttää ne tilat yleensä. Battery keeps you going. Ihan tämmönen viihtyisä paikka tilaa on kuin messuhallissa. Toivottavasti asiakkaita käy, mutta ainakin tuolla hetkellä hiljasta. Sori muuten vielä tästä duppauksesta. Joku puhui, että tää ei sovi mun tyylille, mutta tämmöstä tää nyt on. Halloumisalaatti ja mulle kebab ranskalaisilla tuli pöytää ja ihan toiveet korkealla. Se on aina juhlallinen hetki, kun pääsee korkkaamaan uuden kebab-annoksen. Ranut, kypsyys tosi hyvä. Mausteet unohtunut. Mutta totta, onhan se tietysti parempi kypsät ranut ilman mausteita kuin lötsistyneet ranut ilman mausteita, jos nyt näin positiivisesti ajatellaan. Liha tuommoista pientä silppua, rakenne karkee. Ihan jees perus. Tää on sitä perusjuttua. Tää on sitä perussettiä, mistä puhutaan, että sellaista se on. Mutta tällaista se on tää Suomen kebabskene. Mutta joo, siinä oli äsken haarukka. Ja sieltä näköjään tulee pala halloumia. Halloumi oli kuulemma ihan hyvin paistettu. Ei siinä ollut mitään ongelmaa. Salaatti fresh. Tykkään tosta oranssista makeesta kastikkeesta tossa. Siinä ei mitään. Joko, olisiko se joku kartanon salaatin kastike tai joku tämmönen. Aika vähän tuossa oli kuitenkin tota lihaa. Sieltä tuli heti ranut vastaan. Että lihaa olisi voinut olla enempi. Tämä on kyllä ihan jees oli tuo vaalea kastike. Mä siitä digasin kyllä ihan suht paljon. Se oli semmonen kokemus. Cafe Bank. Eli tuolla on ihan toi kympistä alkaen, just olisi alkanut, niin toi noutopöytä, seisomapöytä lounas. Siellä oli ihan hyvän kuulosta tavaraa siellä ja sitten saadaan tuolta ostettua myös ihan tiukkaa prenkkua ja kaikkea semmoista. Katsotaan. Elämässä ollaan päästy eteenpäin. Ollaan edelleen Luumäellä, mutta Satun makiat pihalla, mikä nostaa sieltä vähän jälkkäriin. Mun nyt arvostellaan toi äskeinen kokemus. Joo, sori, mie unohdin jo sen ravintolan nimen. Ravintola Cafe Bank Taavetti. Mitäs siitä paikassa nyt sanois? Paikkana siisti, viihtyisäisiin. Mitään semmonen vähän siis maaseutukuppilan fiilis.
ruokalista tosi laaja tommoseksi paikaksi. Siellä on tosiaan saatavana ihan toi lounas tuosta seisovasta pöydästä. Ja mut mä otin sitten tietenkin ton Kebab Ransk mun ton konseptin mukaisesti. Avopuoliso otti tuon halloumisalaatiin ja sanoi, että ihan jees, että siinä ei ollut mitään. Siitä pari ainesosaa kyllä puuttu, mutta ihan sinänsä halloumia oli runsaasti ja salaatti oli hyvän makusta ja fressiä, niin ei sinänsä ihan kuitenkin ok. Mutta jos lähdetään nyt tuon kebab ranskalaisiin purheutumaan, niin eipä tosta nyt lapsille ihan hirveästi kerrottavaa. Liha oli semmoista pientä muhjuu, sinänsä ihan hyvän makusta, mutta semmoista melko mitään sanomatonta. Kastikkeena semmoinen vaalea, makeahko kastike, mä en oikein saanut siitä kiinni, ei se kyllä valkosipuli minusta ollut. Mutta vaalea, ehkä jogurttipohjainen kastike, ihan jees. Liha ja kastiken nimi antaisin semmoset 3,5. Ei huonoa missään nimessä, mutta ei mitään, että olisi jäänyt mieleen. Ranut oli hyvä kypsyys, mutta mausteet oli unohtunut valitettavasti, mutta sinänsä ne maistui ihan fresseiltä, eli toi se keittorasva niin oli kyllä varmasti tuoretta ja oli osattu kypsentää kyllä hyvin, mutta mausteet unohtu, siitä tippuu armotta pisteitä. Ja antaisin ranuista 3,5. Salaatti oli ihan fressiin, oli tomaattisalaatti, punasipuli, mutta ainakin semmonen oranssimakea salaatin kastike. Salaatti maistui tuoreelta, ei mitään siis semmosia ongelmia tuoreuden suhteen. Ja antaisin salaatista kans 3,5. Koko oli vähän siinä ja tässä. Liha oli melko vähäisesti. Olisi saanut ehkä olla vähän reilumpi annos. Hinta oli ihan jees. 9 €. Mä antaisin koosta, niin ei mulla nyt mikään nälkäkään kyllä jäänyt super, että annetaan koosta 3,5. Mä antaisin tän ravintolan, jonka nimen taas unohdin, eli ravintola Cafe Bank, kebab ranskalaisilla, niin arvosanaksi 3,5 kuitenkin. Se oli ihan semmonen siis peruskeppe, mutta tässä kohtaa alkoi vähän tulla semmoinen olo, niin kuin monet on mulle sanonutkin, että eikö nämä kaikki ole tätä samaa. Niin kyllähän ne alkaa ole, että minä yritän nyt, minä varmaan klousaan tuon Kouvostoliiton Kebula-sarjan. Ja nyt mä haluan niin kuin etsiä aidosti erilaisia kebab-paikkoja, jotka ei olisi tuota samanlaista peruskebabia, niin saatte ilmiantaa. Mä oon niitä kirjoittanutkin jo ylös teidän toiveita, mutta saatte ilmiantaa semmosia todella omalaatuisia, hyvällä tavalla omalaatuisia kebuloita. Ja sitten mä ajattelin, että mä alkaisin noita hamppareita testailemaan, kun niille on kuitenkin kysyntää niin jonkin verran. Mutta joo, mitäs minä nyt sanon? Mut joo, siis se arvostelu oli nyt taas tässä ja taas ollaan yhtä kebabia viisaampina ja mielähän nyt ostelee pullaa tuonne, niin me nähdään taas seuraavassa jaksossa. Moikka!